jossain tuolla päin nyt ilmeisesti pitäisi olla sun mielestä, mutta... Jees, nyt ollaan täällä Boosemply-tapahtumassa, jossa on tätä porukkaa, joka ei ole päässyt tuonne Assembly-tapahtumaan tai sitten on tullut sieltä tänne vähän bailaamaan. Täällä on kaikenlaista ohjelmaa ja skabaa luvassa. Kuten näkyy, porukkaa ei vielä hirveän häävisti, mutta eikä tässä illan mittaan vielä tule. Käydäpäs täällä haastattelemassa ihmisiä, mikä täällä on meininki. Mitäs teillä on täällä meininki? No, meininki rupeaa olla aika loistava, että ihmisiä löytyy ja näin poispäin. Tietysti jostain livellä tulee, niin kaikki tänne vaan äkkiä Messukeskuksen pihalle. No, miksi te ette ole Assembly-tapahtumassa vai miksi te olette täällä Boosemply-tapahtumassa? No, kun me järjestettiin tämmöset. Ei me jaksa tulla Assemblyille, mutta tultiin järjestää tänne tämmöset bileet. Assembly-ongelmahan on se, että siellä ei ole virallisia viinoja sisällä, että täällä on. Siellä sitten tässä on viinatarjoulu ehdottomasti. Kyllä, ihan ilmatteeksi silleen, että siis lipun hinta on 100 lisää ja kossupulo kouraan kaikille, jotka tulee sisään. No onko se ainoa syy, miksi te ette ole siellä just tää viina? No ei oikeastaan. Itse asiassa ihan sattumalta eksyn tänne asti tälle viikonlopulle ja sitten keksittiin, että perkele täytyy jotain tehdä. Onko täällä kaikilla sitten tää sama syy just järjestää tätä viinan puute? No, kyllähän se kuitenkin viikonloput menee tälleen mukavasti alkoholia nautiskellen. Niin. Mitäs sulla on meininki? Ihan hyvä, oikeastaan. No kummasta parempi meininki täällä vai? Täällä tietenkin, totta kai. No mikäs siellä on vikana? No ei siellä ole mitään vikana, mutta siellä ei ole tätä. Eli voiko tämä sanoa jonkinlaiseksi kehoitukseksi tai ohjeeksi ensi vuonna, Joo. kun järjestetään näitä tapahtumia? Totta kai. Että olut tarjolla pitää saada. Joo. Täällä on urheilla ihan rennosti niin kuin verrattuna siihen toiseen paikkaan, että täällä voi nakella kaikenlaista kivaa, tuollaisia tietokoneita ja vaikkapa sitten olutpullon korkkeja ja kossupulloja ja kaikenlaista muuta hauskaa. Mä oon todennut, että tää pyöräilystaktiikka on tässä semmonen aika hyvä. No niin, no miltä tuntui heittää tietokoneella? No toi oli tämmönen keskinkertainen heitto, että pitää tässä vähän harjoitella vielä, että lähtee oikein semmonen kunnon pyöräytys. Ja nythän voisi toimittaja kokeilla kanssa, miten tietokone lentää. Saako toimittaja kokeilla tietokone heittoa? Parsittiin se kuntoon. No niin. Se on ihan aito IBM, että se on sitten sen verran tukevampi malli, että siinä on sitten vähän viskaamistakin. Ei tää rupea hajoa käsiin. Se oli aivan hieman harjoittelua kaipava heitto, mutta eiköhän se siitä, että ne illalla vielä tulemme lisää treenaamaan. Kaikki, jotka osallistuu sitten kompoihin, niin täällä on huippupalkinnon, että meillä löytyy kossua, meillä löytyy kossua, meillä löytyy lisää kossua. Ja HK Blöökin on. No tässä on tää HK Sininen ja kossupullo ja näin perinteiseen suomalaiskansalliseen makuun. Joo, ja kuten näkyy, niin porukka ei ole vielä tullut tänne, mutta selvästi täällä on aivan mainio meininki päällä täällä Boosemply-tapahtumassa. Tai kyllä tänne varmaan illan mittaan vielä porukkaa kertaa, kuten näkyykin toimittajakin onnistui tietokoneen heitosta sen verran hyvin, että sai pullollisen tällaista juomaa palkinnoksi. Mutta nyt lähdetäänkin sitten takaisin varsinaisen Assembly-tapahtuman tietokoneiden ääreen katsomaan, mitä siellä tapahtuu.